Okei. Paavali sanoi, että usko, toivo ja rakkaus, niin säilyvät nämä kolme, ja suurin niistä on rakkaus. Kirkon rakenteita ovat myös linnut käyttäneet pesänään. Tämä on ilmeisesti Västäräkin pesä. Psalmissa 8, kun sanotaan, että löysi ihan pääskynen pesän, johon poikasensa laski. Tahdon kertoa tästä Koronniemen Pirttikirkosta, sen rakentamisesta aloittaen. Täyttäessäni 50 vuotta 2001 vuonna eräs vanha pariskunta täältä Kinahmosta halusi lahjoittaa tänne seurakuntaan vanhan heinälatonsa tuolta alhaalta. Ja siitä lähti tämä rakennussuunnitelma liikkeelle. Se on ollut se talo tai lato alun perin tallina tuossa Kinahmon mäen päällä, ja sitten se on siirretty heinäladoksi sinne alas perinnönjaon yhteydessä. Että tässä kirkossa se on kolmannessa käytössä se vanha talli, heinälato, ja nyt se on kirkkona. Nämä vanhemmat tummat hirret, jotka on tässä, on sieltä Nuottirannasta, Oinosen vanhasta talosta, joka on ollut alun perin savupirttinä jossain vanhalla rannalla ennen Höytiäisen laskua, ja se on siirretty sinne Nuottirannalle sitten asuintaloksi jossain vaiheessa, kun järvi on laskettu. Ja sekin on kolmannessa käytössä tässä kirkossa, ne hirret. Tämä kirkko on rakennettu talkoilla. Polvijärveläiset miehet tätä rakensivat, ja Kinahmon Martat tekivät ruokaa näille rakennusmiehille. Kun me purimme aluksi tuota vanhaa Oinosten taloa ja sitten ne hirret tuotiin tähän tontille, ja kun sitten keväällä piti aloittaa niitä talkoita, niin joka kerta kun satoi tai aloitettiin niitä talkoita, niin satoi, emmekä voineet sitä hirsitaloa tai kasaa purkaa, etteivät ne hirret kastuisi. Ja lopulta sitten rukoilin Jumalalta, että jos et halua, että sitä kirkkoa rakennetaan, niin polta ne hirret siihen paikkaan. Ja sitten se kuitenkin saatiin rakentaa lopulta tämä kirkko. Tämä alttaripöytä, joka on tämän kirkon keskustana, kuvaa palavaa pensasta, jossa Mooses kohtasi Jumalan. Mooseksen kirjan ensimmäisessä luvussa kerrotaan tuosta, tai toisessa luvussa kerrotaan tuosta tapahtumasta. Se on rakennettu semmoisesta koivusta, joka on kasvanut täällä Koronniemen tontilla. Se oli hyvin laho koivu, ja kun tätä kirkkoa käytiin rakentamaan, se kaadettiin ja otin nämä osat siihen mukaan, ja sen on rakentanut Pertti Ryhänen-niminen polvijärveläinen mies minun suunnitelmien ja ohjeiden mukaisesti. Tämä pitsi, joka on tässä alttaripöydällä, on minun serkkuni Ritva Jirsin nypläämä. Hän on myös piirtänyt tämän kirkon pohjapiirroksen. Hän on 300 tuntia nyplännyt tuota pitsiä. Tuo ylempänä oleva pitsi on polvijärveläisen Sylvin kutoma tai nypläämä.
nämä kynttilänjalat olen ostanut ja nuo öljypuiset kynttilänjalat on seurakuntamme lähetti Irma Nygren lahjoittanut tänne kirkkoon. Siinä näkyy tuossa alttaripöydässä nuo liekit, jotka kuvaavat sitä palavaa pensasta. Saarnatuoli on samaisesta koivusta rakennettu, mistä tuo alttaripöytäkin on rakennettu. Ja siinä on kuvattu vanha katekismuksen opetus Jumalasta, joka loi maailman. Mooseksen ensimmäisen kirjan ensimmäisestä luvusta on kuva tuosta auringon ja kuun luomisesta. Sitten siinä on kuvattu syntiinlankeemus Mooseksen ensimmäisen kirjan 3. luvusta, missä Aatami ja Eeva söivät sitä kielletyn puun hedelmää. Ja tuo tyhjä, koverrettu sisus kuvaa sitä kadotusta, joka oli seurauksena syntiinlankeemuksesta. Ja tuon kadotuksen kuilun yli Kristus rakensi sovitustyöllään sillan, joka yhdistää sitten syntiin langenneen ihmisen Jumalan luojana. Alttarikaidetta kuvaava osa siitä puusta on myös kuvaa tuota samaa asiaa sovituksesta ja lunastuksesta sillä tavoin, että tuo alaosa kuvaa maailmaa, jossa ihmiset elävät, ja se tyhjä osa kuvaa sitä houkutuksia, joita maailma antaa meille ihmisille. Ja siihen väliin koottu ehtoollisastiasto kertoo ehtoollisesta eli Kristuksen ruumiista ja verestä, jotka palauttavat tuon yhteyden syntiin langenneen ihmisen ja Jumalan välille. Kastepöytä, joka on rakennettu tänne kirkkoon, on tämmöinen koottu teos, joka on yksi osa on siitä tehty kirkossa olleesta kolehtilippaan alustasta. Nämä pahkatyöt on sitten erään polvijärveläisen Toivo Räsäsen tekemät ja tänne kirkkoon lahjoittamat. Ja ne on laitettu toisinpäin alkuperäisestä suunnitelmasta. Ne on alun perin tehty lampun jaloiksi. Tämä kynttilän jalka, joka on tähän liitetty, on tehty männyn juuresta, joka on kasvanut tässä kirkon alla. Siinä näkyy kivien kaivertamia koloja. Kastemalja on tehty tuon Pentti Martikaisen varoslaisen maanviljelijän sorvaamasta maljasta, johon olen itse sorvannut tämän alaosan. Ja siellä kastemaljan sisällä on Teseen risti, ranskalaisen ekumeenisen luostarin tunnuskuvalla muodostettu risti. Kulkueristi, joka on täällä kirkossa, on tehty tuolta Koronniemen tai Höytiäisen rannasta löytyneistä puista, jotka ovat veden kovertamia ja myös kivien hiomia männyn juuria. Ehtoollispikarit on laitettu tuollaiseen ristiin, jonka on suunnitellut silloinen nuorisotyöntekijä Tomi Aho. Tuon runkoristin ja nuo ehtoollispikarit on sorvannut myös tuo sama Pentti Martikainen, joka on ne tehnyt. Nuo kukkamaljakot, mitkä on tehty lehtikuusesta, ovat Erkki Pellin valmistamat ja tänne kirkkoon lahjoittamat kukkamaljakot. Kirkon alttariseinällä olevat lasimaalaukset ovat pietarsaarelaisen lasitaiteilijan Jari Hangassalon valmistamat. Ne kuvaavat
tuollaista tapahtumaa, joka on toisen korinttilaiskirjeen 5. luvussa. Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa. Tuossa alttarilasimalauskokoelmassa on kuvattu tuo sovitustapahtuma. Se lähtee liikkeelle tuosta syntiin lankeemuksesta, missä käärme houkutteli Aatamin ja Eevan syömään tuosta kielletystä hedelmästä. Jumala sen jälkeen yritti sovittaa Jumala itsensä ja ihmisen välisen eron kahdella eri tavalla tai useammallakin eri tavalla, mutta tässä lasimaalauksessa on kuvattuna tuo Nooan arkki ja veden paisumus, jossa silloiset ihmiset hukkuivat. Ja sen jälkeen sitten sateenkaaren liiton kautta Jumala lupasi, että hän ei enää koskaan maailmaa veteen hukuta. Toisen kerran Jumala halusi sovittaa ihmisen ja itsensä välin antamalla 10 käskyn lain meille ihmisille. Ja kuten tiedämme, ei sekään oikein tahtonut onnistua. Ja sitä varten tarvittiin sitten Kristusta, joka on kuvattuna tuohon toiseen lasimaalaukseen. Siinä näkyy tuo risti. Ensimmäisessä maalauksessa on kuvattuna, mitä Kristus teki sovittaakseen Jumalan ja ihmisen välin. Tuossa yläkuvassa on kuvattuna Jumalan rakkaus tuona punaisena sydämenä. Ja sen keskellä on tyhjä risti, joka kertoo ylösnousemuksesta ja siitä toivosta, joka on meille annettu. Kristus sovitti meidät Jumalan kanssa. Siitä sovituksesta me tulemme osallisiksi kasteen kautta, joka on kuvattuna tuossa keskimmäisessä kuvassa. Kastemalja ja kastekynttilä kertovat siitä, että kuten Kristus kuoli kasteessa, myös me kuolemme kasteessa ja nousemme uutena ihmisenä ylös Jumalan luokse, uuteen elämään. Ja tuo alimmainen kuva kuvaa paratiisissa olevaa ikuisen elämän puuta, johonka me olemme sitten yhteydessä. Siinä on kuvattuna 12 hedelmää. Raamatussa kerrotaan, kuinka sen paratiisin elämän puuhun tulee 12 hedelmät vuodessa. Ja nuo punaiset omenat ovat niitä hedelmiä ja niitä on 12. Tämä virsitaulu, joka on täällä kirkossa, on koottu Polvijärven kirkon vanhasta virsitaulusta, joka on ollut siellä Urkkuparvella. Se on tuollaisesta 3 taulusta muodostettu, jotka taulut kääntyvät. Voidaan sillä tavoin kääntää eri virret esiin. Tuo teline, jonka päällä se on pystytetty, on vanhoista uruista soittopöydästä tehty. Ja nuo koristeet ovat myös Polvijärven kirkon ensimmäisten urkufasadin koristeita, jotka on entisöity ja laitettu kuntoon. Kultakuva kudosenkelit, jotka on tässä ikkunassa, ovat Horsman Aholaisen käsityötaiteilijan Kaija Mutasen tekemät. Ne kuvaavat sitä esirippua, joka on ollut temppelissä, jossa taustana on Raamatun mukaiset eriväriset värit, jotka eivät noissa enää näy, mutta ne ovat olleet purppura ja sininen ja punainen muistaakseni on ne värit, mitä on Raamatussa kuvattu, ja nuo enkelit ovat niitä vartioita, jotka temppeliä vartioivat. Siinä yläpuolella oleva verhokappa on polvijärveläisten osittain marttojen tekemä ja osittain tietysti kaupasta ostetusta kankaasta nuo
reikäompeleet ovat Marttojen tekemiä ja nuo koristeompeleet ovat Hella Matikaisen kinahmalaisen Martan ompelemat. Nuo kyyhkyset kuvaavat Kristusta tai Pyhää Henkeä, joka laskeutui Kristuksen päälle hänen kasteensa yhteydessä. Tässä kapassa on kuvattuna Kristus, joka on tullut sovittamaan maailmaa. Johannes Kastaja sanoi hänestä: katso Jumalan karitsa, joka poisottaa maailman synnin. Siinä Kristus on karitsana Raamatun päällä ja sovittaa. Ja tuossa Raamatun kohdassa kerrotaan tuosta tapahtumasta. Johannes Kastaja osoitti Kristusta. Kapan kuvio kertoo Kristuksesta, jonka Kristusmonogrammi on ympäröity tuollaisella voiton seppeleellä. Tässä kapassa on kuvattuna toisella tavalla Kristus, eli tuommoisena liljana. Valkea lilja on Kristuksen vertauskuva näissä kristillisissä symboleissa. Kapassa on kuvattuna tädyke-niminen kasvi, jonka latinalainen nimi on Veronica. Se kertoo siitä tapahtumasta, kun Kristusta kuljetettiin ristiinnaulittavaksi. Veronica-niminen tyttö antoi Kristukselle juotavaksi vettä, ja tuo laupeuden teko on kuvattuna tuollaisena lääkekasvina, joka on Veronica. Tässä kapassa on kuvattuna öljylamppu, joka kertoo Kristuksen vertauksesta tyhmistä ja viisaista neitsyistä. Kun nuo neitsyöt odottivat öljyn saapumista, 5 neitsyöllä oli varastossa öljyä ja heidän lampunsa paloivat, kun ylkä saapui. Tyhmillä neitsyillä ei ollut varastossa öljyä ja he eivät päässeet mukaan tuohon hääjuhlaan, koska heidän lampunsa eivät palaneet. Tässä kapassa on kuvattuna tiimalasi, jossa hiekka valuu. Se muistuttaa meitä siitä, että aika kuluu ja me ihmiset elämme ajan keskellä ja olemme vastuussa elämästämme ja teoistamme Jumalalle, ja meidän on hyvä muistaa tuo ajan kuluminen kaikissa elämämme vaiheissa. Tämän vakoraanun on kutonut kuorevaaralainen kodinhoitaja Maire Leppänen. Hän on itse kasvattanut nuo lampaat, joiden villasta se on tehty. Hän on myös värjännyt nuo langat ja sitten hän on sen kutonut. Hän oli Kuorevaaran Martto ja hän halusi lahjoittaa tämän raanun tänne kirkkoon. Tässä valokuvassa on kuvattuna perhe, joka on asunut siinä Nuottirannan talossa aikoinaan, kun se on siirretty sinne Nuottirantaan. Saarelaisen perhe. Nämä kirkon ovet on rakennettu pappilan vanhoista ovista ja niihin on kuvattuna Ilmestyskirjan sanat, missä Kristus sanoo: minä olen alfa ja omega, alku ja loppu. Ja nämäkin ovat Jari Hangassalon tekemät lasimaalaukset. Tuossa keskipeilissä näkyvät 2 kalankuvaa. Ne on maalannut Anja Pehkonen, polvijärveläinen taiteilija. Ja ne kuvaavat myös Kristusta, kreikkalaisen kalasanan mukaan
tuon kreikkalaisen kalan kirjaimet ovat iktys. Nuo vanhat puiset urkupillit ovat myös Polvijärven kirkon ensimmäisten urkujen pillit. Niitä on Harri Kaituri säästänyt ja ne on siirretty tänne kirkkoon muistuttamaan noista ensimmäisistä uruista. Tuo lamppu on jäänteet sellaisesta vanhasta Saloisten kirkosta tuolta Länsi-Suomesta. Eräs esimieheni Kallion entinen kirkkoherra Kaukko Kärkkäinen on ollut tuolla Saloisissa pappina silloin, kun tuo kirkko on palannut. Ja hän on kerännyt nuo osat sieltä kirkon raunioista tuon palon jälkeen. Ja hän lahjoitti tuon lampun minulle, kun menin kihloihin nykyisen vaimoni Anjan kanssa. Nämä kirkon penkit ovat rippikoululaisten rakentamat ja niissä on kuvattuna tuo sama kala-aihe, joka oli noissa ovissa. Siihen on lisättynä vain tuo verkkoaihe ja se muistuttaa meitä, kun me istumme tuossa kirkon penkissä. Olemme silloin Kristuksen kalastamia ja kirkkoon kutsumia kirkkovieraita. Näihin kirkon penkin selkäosiin on kuvattuna urut ja sitten virren nuotteja. Nuo virren nuotit on Harri Kaituri katsonut ja ne ovat kaikki oikeiden virsien alkunuotteja. Kirkon keskiosassa olevassa hirsituessa on 3 enkeliä. Tuo keskimmäinen enkeli on kannosta, joka on täällä Koronniemessä ollut, kun täällä oli tehty noita halkotöitä. Rakentajat tai metsämiehet olivat jättäneet tuon kannon siihen halkopinon päälle ja kun täällä keväällä vierailin näin tuon kannon ja ajattelin, että tuo pitää kerätä talteen ja kun tätä kirkkoa sitten rakennettiin, toin sen tänne enkeliksi. Nuo toiset enkelit, pienemmät enkelit ovat myös koivun kantoja, jotka on löytyneet tuolta Selkäsalmelta meidän pihastamme. Nämä alttarivaatteet ovat myös horsmanaholaisen Maija Mutasen kutomia ja Horsmanahon Marttojen lahjoittamia. Ne kuvaavat liturgisia värejä. Musta väri on pitkän perjantain väri ja kertoo surusta ja murheesta, Kristuksen kuolemasta. Punainen väri on todistamisen marttyyriuden väri. Se on käytössä helluntaina, se on myös pyhän hengen väri. Valkea väri on ilon ja toivon väri, se kertoo myös ylösnousemuksesta, kun Kristuksen kuoleman jälkeen. Se on pääsiäisen ja pääsiäisen jälkeisen ajan väri. Sininen liturginen väri on uusi väri, jota harvemmin käytetään. Se joskus korvaa violettia väriä. Se on taivaan ja katumuksen väri. Violettiväri on vanha väri, joka on käytössä ollut kauemmin aikaa kuin tuo sininen väri. Ja se kertoo myös tuosta paastosta, katumuksesta. Vihreä väri on arjen ja kristillisen toiminnan väri, jota käytetään pääasiassa niin sanottuna juhlattomana kirkkovuoden puolena, yleensä kesällä helluntaista tuonne syksyyn asti. Tällä seinällä on tämmöisiä esineitä, jotka kertovat tuon leirikeskuksen historiasta ja myös Polvijärven pappilan historiasta. Tuo risti, jossa voidaan tuota liturgista väriä vaihtaa, niin kuin näkyy, siinä on erilaisia värejä. Sen on tehnyt eräs polvijärveläinen vanhus silloin, kun tuota leirikeskusta on vihitty.
hän on Israelista tuonut nuo öljypuiset kehykset ja sitten hän on rakentanut nuo liturgiset väriristit, joita voidaan vaihtaa siihen. Tuon ympärillä olevan taustan ja orapihla ja seppeleen olen minä valmistanut. Tuo alttarivaate, joka on kuvattuna tuossa alapuolella, on ollut pappilassa alttarivaatteena. Sen on Esko Jalkanen aikoinaan tilannut pappilaan ja sen on valmistanut rouva Hoppa, tiedätkö? Mä en hänen etunimeään tiedä, mutta se on hänen suunnittelemansa ja hän on opettajana Joensuun käsityökeskuksessa sen valmistanut. Ja nuo puiset lampetit ovat minun valmistamiani. Tämä kirkon varaovi täytyy rakentaa tähän sitä varten, että se on olemassa, jos tälle kirkkoon tulee tulipalo, niin ihmisten pitää tästä varaovesta päästä ulos. Olen nimittänyt tämän oven Kristusoveksi, koska siinä ovat nuo kaksi Kristussymbolia. Valkea lilja, joka kertoo Kristuksesta, ja tuo tädykekasvi, joka oli Kristuslääke. Nämä kalat ovat myös Anja Pehkosen maalaamat, samoin kuin nämä kukat tässä toisessa ovessa. Tai 5 leipää ja 2 kalaa on kuvattuna tuossa. Ja tuolla alapuolella on kuvattuna 12 tähkää, jotka kuvaavat niitä opetuslapsia, jotka kulkivat Jeesuksen kanssa ja katkoivat tähkäpäitä. Tässä kaapin päällä on tämmöinen käspaikka, jonka on valmistanut Veera Martikainen täältä Kinahmosta, Polvijärven Martta. Se on punapoimintatyö. Ja tuolla sisällä on ikoni Kristus Getsemanessa ja sen on lahjoittanut Taipaleen seurakunta, kun tätä kirkkoa on oltu vihkimässä. Se on sieltä tullut Taipaleen seurakunnasta. Tuossa alttarilla olevassa ristirakennelmassa näemme 3 ristiä. Siinä on kuvattuna Jeesuksen kuoleman jälkeinen päivä, jolloin siellä Golgatan kummulla oli 3 ristiä. Oikealla ja vasemmalla puolella olivat noiden ryöväreiden ristit, jotka samaan aikaan Kristuksen kanssa naulittiin ristille, ja tuossa keskellä on Kristuksen risti, joka kaikki ovat tyhjiä sen ylösnousemuksen jälkeen. Psalmi 71, vanhuksen rukous. Herra, sinun minä turvaan, älä milloinkaan hylkää minua. Sinä olet vanhurskas, pelasta minut, vapahda minut. Kuule minun pyyntöni ja auta minua. Ole minulle kallio, jonka suojaan saan paeta. Sinä, joka tahdot pelastaa minut. Sinä olet minun kallioni ja vuorilinnani. Jumala, pelasta minut pahojen käsistä, riistäjien ja sortajien vallasta. Sinä olet minun toivoni, Herra, Herra, minun turvani nuoruudesta asti. Syntymästäni saakka olet ollut tukeni, siitä saakka kun kohdusta minut päästit. Sinulle minä aina laulan ylistystä. Monelle olen ollut ihmetyksen aihe, mutta sinä olet luja turvani. Siksi minun suuni tulvii kiitosta ja alati ylistää ihanuuttasi. Älä hylkää minua nyt vanhuuden päivinä. Älä jätä minua, kun voimani uupuvat. Minun viholliseni väijyvät minua ja pitävät minua
pitävät keskenään neuvoa sanoen, Jumala ei ole enää hänen kanssaan. Käykää häneen kiinni, ei häntä kukaan auta. Jumala, älä ole kaukana. Jumala, riennä minua auttamaan. Joutukoon häpeään ja häviöön minun vainoajani. Kohdatkoon iva ja pilkka minun ahdistajiani. Minä en luovu toivostani, enkä lakkaa sinua ylistämästä. Minä julistan uskollista hyvyyttäsi ja alati sinun apusi runsautta, jonka mittaa ja määrää en tiedä. Herra minun Jumalani, minä kerron sinun voimateoistasi ja julistan vanhurskauttasi sinun ainoan. Jumala, sinä olit opastajani, jo kun olin nuori, ja tähän päivään asti olen saanut kertoa ihmeistäsi. Kun nyt olen vanha ja harmaapäinen, älä hylkää minua, Jumala. Minä julistan tulevalle polvelle kättesi mahtia ja tekojesi suuruutta, sillä korkeuksiin ulottuu vanhurskautesi ja suuret ovat tekosi. Jumala, kuka on sinun vertaisesi? Sinä olet antanut vaikeita vuosia ja monia ahdistuksen aikoja, mutta yhä uudelleen sinä virvoitat minut, syvyydestä sinä minut nostat. Kohota minut takaisin kunniaan ja lohduta minua jälleen, niin lyyrani sävelin saan ylistää sinun totuuttasi, Jumala, ja harppuni kielillä kiittää sinua, Israelin pyhää. Minun huuleni avautuvat ilohuutoon. Minä laulan sinulle kiitosta, koska sinä lunastit minut. Lakkaamatta minun kieleni kertoo vanhurskaudestasi. Minun ahdistajieni osaksi tuli hävitys ja pilkka.